Tervehdys kaikille ja tervetuloa takaisin kanavalle. Tänään meillä onkin pari erilaista juttua, mitä tehdään. Pannaan marinaadia possuun tai possumarinaadiin ja tehdään myöskin kanaruokaa. Ja minkälaista marinaadia, niin se onkin vähän erikoisempi juttu. En ole koskaan sitä aikaisemmin itse tehnyt, mutta olen kuullut siitä tehtävän. Joten pysy kanavalla, jos haluat tietää, mitä on luvassa. Hello and welcome back to the channel. Well, those who wondering if you're in the right place because you just heard a different language, yes, you are in the right place indeed. That's why the channel is called Trinidadian Living in Finland. You have to hear English language and Finnish language. So that was my wife before telling you what the menu is going to be. I'm going to be telling you now in English. It's going to be, we're making chicken wok, okay? Chicken wok with some vegetables, and we're going to be seasoning up some pork. That's not going to be featured in this video. It's going to be for another video. So if you want to see that other video, you have to subscribe and like the videos and comment and things, you know. So stay tuned and watch the progress. We go and match up this meal. We outside. Yes, guys. So that's the ingredients there on the counter. And I know you're seeing the bottle of Coca-Cola, but don't worry. Very soon you will see what the bottle of Coca-Cola is for. I'm not gonna give it away just as yet. You're gonna see what the Coca-Cola is for in a little while. Okay. So as you can see, we have carrots here. We have pimentos. We have parsley. We have bell peppers. 1 tomato. Is tomato or tomato? And we have a piece of ginger. We have some chicken strips here to make the wok. And we have the pork. See this big slab of pork here? Yeah, pork. My favorite meat in the whole world. So those are our ingredients for today's meal. Well, the chicken is at least. So stay tuned and watch the progress as we go start preparing the peppers and stuff, getting everything cut up. No niin, nyt jatkuu. Eli kuten mieheni tuossa aikaisemmin insertissä jo sanokin, niin nyt on porsaan marinaadin vuoro. Eli se Coca-Cola, mikä oli nyt tuossa pöydällä, niin se on tarkoitettu tähän possuun. En ole koskaan, kuten sanottua jo aikaisemmin, niin en ole koskaan itse sitä tehnyt possuulle tai mihinkään itse asiassa käyttänyt Coca-Colaa, joten tässä nyt ensimmäistä kertaa toimimme sen kanssa. Mulla on nyt tässä tää porsaan ulkofile. Löysin tämmöisen paistopussin. Ei ollut tarpeeksi isoja noita pakastuspusseja tai semmosia muovipusseja. En tiedä, kai tääkin on jotain muovin tapasta tää paistopussi ja sekin tuntuu, että on vähän liian lyhyt. Mutta katsotaan, miten tässä selvitään. Eli marinaadin ainekset on tässä vähän niin kuin omasta päästä itse asiassa. Eli tähän tulee tosiaan sitä Coca-Colaa. Sitten mulla on näitä jauhemausteita tässä. Eli mulla on juustokuminaa 2 eri pakkauksessa, salviaa, sitten on inkivääriä, paprikajauhetta, valkosipulijauhetta, sipulijauhetta, korianterijauhetta, seesamiöljyä ja vielä laitan lisäksi sitten kikkomanin soijakastiketta ja punaviinietikkaa. Ja katsotaan, jos tarvii vielä oliviöljyä lisäksi, niin sen sitten myöskin. Eli mä sekoitan ensin kaikki ainekset, marinaadiainekset tässä kulhossa ja sen jälkeen tuuppaan ne tuonne pussiin ja pussin suun yritän sulkea niin hyvin kuin mahdollista kiinni, ettei ne valu sitten joka paikkaan tuolla jääkaapissa. Ja jätän sen marinoituaan seuraavaan päivään, eli huomenna sitten saadaan kokkailla. Put them powdered things first, you think? Yeah, okay. Coriander. You wanna put the powder first? Put the powder first. Are you recording now? Of course. Okay. No niin, tästä lähtee. Laitetaan korianteria ensiksi. Ja tää on tosiaan niin kuin ihan oman maun mukaan. Ihan omasta päästä voisi sanoa. En käytä mitään sen kummempia mittoja. En ole koskaan oikein tottunut niitä käyttää ruoanlaitossa. Leipominen on sitten asia erikseen. Eli leipomisessa voi käyttää vähän tarkempia mittoja, kun se on enemmän semmoista mittatarkkaa. Toki onhan se hyvä tietysti ruoanlaitossakin käyttää jonkunnäköisiä mittoja, mutta tässä on nyt tämä marinaadi kyseessä, niin ei ole niin vakava juttu.
Eli mä oon nyt laittamassa tässä tosiaan korianteria, sipulijauhetta, valkosipulijauhetta. Ja sit laitetaan inkivääriä. Katsotaan, olenko kerinnyt tän aukasta. En olekaan. Pitää ottaa toi suojamuovi tästä pois. Inkiväärihän maistuu tosi hyvälle porsaan kanssa tai porsaan lihan kanssa. No niin, siitä vaan sitten inkivääriä. Katsotaan minkälaisen potkun se antaa. Ja sitten mun mielestä tuossa Coca-Colassahan on myöskin inkivääriä. En ole kyllä ihan 100 varma, onko siinä reseptissä sitä mutta kuvittelen ainakin maistavani sen siinä. Otetaan salviastakin tuo suojamuovi pois. No niin, sit lähti salvia. Ja sit me laitetaan juustokuminaa. Katsotaan, tässä on pussin pohja juustokuminaa, jos tää riittäisi vaikka. Joo. Saattaa olla, että riittää. Voi lisätä sitä sitten myöhemmin. Sitten tässä on paprikajauhetta. Ei ole kovin vahvaa tai väkevää. Näköjään onkin hankaluuksia saada auki tää purkki. Nyt lähtee. No niin. Savupaprika tuoksuu savulle. No sitä hölähti sinne vähän reippaamasti. Ei se ole niin nöpönuukaan. Sitten laitetaan soijakastiketta, suolaa antamaan. Suolaa. Laitetaan sitä ainakin ton verran. Sitä voi sitten lisätä, jos tuntuu, että näyttää siltä, ettei riittänyt. Ja sitten laitan tätä punaviinietikkaa. Siinä varmaan oli. Oh, that's smelling nice. Määrä. You smelling it? Yeah, it's smelling nice. Ja sitten laitetaan tätä sesamiöljyä mausteeksi. Tää on hirmu ihana mauste. Tai maustamiseen tarkoitettu öljy. Niin vähän sen, en hirveästi laita tänne. Tästä tulee niin vähän kerrallaan tästä pullon suustani. No niin, olikos tässä nyt sitten joo. Ja sitten ei muuta kuin Coca-Cola siihen vielä ja sitten sekoittelen. No niin, toivottavasti kaikki mahtuu tuohon mun kinkkupussiin. Kinkunpaistopussiin nyt sitten. Kyllä ne mahtuu sinne. Use all that Coca-Cola, you know, because I want to drink some of that. I want to drink some of that Coca-Cola. Oh, it wasn't so much. Ei siinä ollutkaan niin paljon kuin kuvittelin. Näytti vaan, kun se kuohui niin kovasti tuo juoma, niin näytti, että siinä oli ihan hirveästi sitä Coca-Colaa, mutta eipähän tuota ollut. Nyt yritän saada noin paprikajauheet myöskin täältä. Ne näköjään kokkaroituu tuohon pinnalle. Olisi pitänyt olla vispilä tai joku. No, kyllä tästä selvitään. Ei härän päivää, niin kuin sanotaan. No niin. Ai, että tuoksuu hyvälle. Se sesamiöljy. Sesamiöljy tuoksuu todella hyvälle tässä. Ja tähän voi siis periaatteessa lisäillä mitä nyt itse haluaa sitten tähän marinaadiin. Että se on ihan mun mielestä oman maun mukaisesti voi säveltää. No niin. Pause it, please. Alright, so what do you want me to do now? Well, just please pour the... Pour the... Yeah, but very gently, please. Pour the mixture inside. Yeah, very gently. Hold on. Let's do it so over by the... Okay. Because it will run over. I know. Okay, hold on. Joo. Hyvä. More. Yeah, just pour everything. Apparently it works fine. Oh. Smelling nice. Yeah. Alright. Okay. That's it. And take take this out. Yeah, please.
Alright. No niin, nyt on porsas pussissa ja marinaadi myöskin. Ja nyt sitten kunhan mä saan suljettua tämän pussin, niin täytyy laittaa se tuonne jääkaappiin marinoitumaan ja katsotaan sitten huomenna miltä se näyttää. Tähän muuten lisäsin hieman oliiviöljyä. No I don't think that's enough, darling, because I have to put it sideways, so everything will run out. I have to just make a knot. Yeah, a knot, yeah. Eli niin lisäsin tosiaan oliiviöljyä sekä skorpion pippuria, sitä chilipippuria. Eli jonkunnäköistä potkua piti saada kuitenkin. No niin, katsotaan miten tää onnistuu. Well, we got a time skill from boy. That's real skills there, boy. Tehdään partiolaisen solmu. En tiedä, onko teistä kovin moni ollut partiossa, mutta minä olin partiolaisena pienenä tyttönä, niin opin siellä ton solmu. No. Toivottavasti se kestää. Katsotaan mitä tapahtuu. No, eipä ainakaan toistaiseksi vuoda. Täytyy laittaa se tuonne jääkaappiin siihen asentoon, että se ei sit varmasti vuoda. Ja sitä voi käännellä sitten tässä ennen kuin 24 tuntia suurin piirtein on täynnä, niin kannattaa käännellä sitä, niin joka kohta tuosta lihasta sitten marinoituu. Näin. Seuraavaksi ohjelmassa meillä on se kanaruoka. Eli tehdään semmoista kanavokkia vähän omasta päästä taas. Eli mulla on noita pakastevihanneksia, mitä on ostanut. Sitten kanan suikaleita, filesuikaleita muistaakseni. Ja sitten tässä pistän paloiksi paprikaa, eli punaista, keltaista ja vihreitä, näitä tämmöisiä pieniä padron paprikoita. Ja tässä nää ensiksi pienennän. I'm sure it's gonna taste good. I know it's gonna taste good. Yeah, I'm sure it's gonna taste good, you know, when I English and... Yeah, well, I'm sure it's gonna taste good. I can't wait to taste it though. Mun mies on tosi nälkäinen, pitää yrittää toimia tässä nopeasti. Minä vaan on semmonen hidas ruoanlaittaja. Mä otan aikaa ja minusta on ihana nautiskella tuoksuista ja nähdä ne raaka-aineet ja kaikki kauniit värit ja tällaiset. Mä oon semmonen ihminen vähän, että mukava nauttia kaiken näköisistä, mitä nyt ruoanlaittoon sitten liittyy. Mutta eiköhän tää tästä valmistu. Ja sit mä ajattelin, että jos keitetään vaikka riisiä, ihan siis semmoista tavallista valkoista riisiä, siihen voidaan lisätä ehkä jotain, katsotaan nyt mitä kaapista löytyy. Ehkä varmaan kurkumaa voi laittaa ja antaa kivan iloisen keltaisen värin. Tai sitten voisi tehdä semmoista, tai ainakin mitä minä kutsun pilafiriisiksi, en tiedä onko se sitä sitten, mutta jos ensin vähän käyttää sitä pannulla, laittaa öljyä siihen ja sipulia ja sen jälkeen suhauttaa riisit siihen ja sitten sen jälkeen vasta lisätään siihen vesi, niin katsotaan mitä siitä tulee. Tai oikeastaan sen voisi valmistaa kattilassa sen tai sen, miksi sitä nyt sanotaan se valmistelu, niin ei tarvitse sitten erikseen siirtää niitä paistinpannusta sinne kattilaan. No niin, tästä tää lähtee. Pause it now, darling. Yeah, so right now I'm waiting for that. This is to finish cutting up all them things so we could start the wok. So I could be eating that wok right now. I'm feeling hungry. I'm just looking at them peppers cutting up and feeling hungry right now. Yeah. And I saw my belly burning me right now. Minkä sille voi? Yeah, minkä sille voi. Hyvä, kannattaa odottaa. Always good things come to those who wait. Hyvä.
Over sitten. Yeah, good things come to those who wait, but if you're waiting too long, what will happen? You feel like it'll still come if you're waiting too long? Of course. Right. And sweeter they taste. Really? Yep. What? Like you're trying to tell me something, or? Careful. Alright, girl. Well, people, stay tuned and watch the progress. We're outside. I know a lot of you watching the video and wondering what's going on, what's really taking place. Well, what's actually taking place is the channel is called Trini in Finland. So today you're getting the Finnish version of Trini in Finland. Right? The Finnish version with a little bit of English. Alright? So I hope you're enjoying the content. Like, share, subscribe, and we're outside. Oh gosh, boy, that thing's smelling good. I'm hungry already as it is. Really? Yeah. I just smelling that and I'm feeling hungry already. Boy. Ooh, where's that? Just put in the pot there. Well, let me say it in Finnish. No niin. Kuten kuuluu, niin sihisee kovasti. Pannaan toi tuuletin päälle. Eli mitä tein, niin en jaksanut laittaa erikseen mitään erikoisia mausteita. Hui! Nyt sihisee sen verran kovasti, että pitää siirtää pois levyltä. Mutta käytin tällaista, mies toi tuliaisiksi tämmösen maustepaketin, eli indonesialaisen maustepaketin tai tämmösen tahnan. Ja tässä kyllä sanottiin, että sitä käytetään pavuille, mutta meikäläinen käyttää nyt sitä tähän kanaruokaan. Eli siinä oli kaiken näköistä hyvää sekoitettu, eli siinä on inkiväärit ja mitä siinä nyt olikaan, kanelia, kardemummaa ja tällaista valmiina jo, niin ei tarvitse päätään vaivata sitten näillä mausteilla. Ja siinä kovin tulistakaan nyt tämä paketti ei ollut. Eli se laitetaan tähän nyt ensiksi. Ja sitten laitan siihen vähän näitä vihanneksia, eli niitä mitä just pilkoin tuossa, paprikaa ja no paprikaa itse asiassa vaan tässä satsissa oli. Ja nyt voisin lisätä vähän sipulia ja tällä kertaa ei tarvitse itkeä täällä keittiössä, eli tässä on nyt valmiiksi pilkottuja tai kuutioituja sipuleita pakasteesta ostin. Tai pakastetavaraa. Laitetaan tosta vielä pussin pohjat toisesta. Ja laitoin tähän vähän oliiviöljyä myöskin, ettei ihan pala pohjaa, mutta näyttää nyt vähän siltä, että ottaa kiinni, mutta kyllä se siitä sitten lutviutuu, kun mennään. Nää saa tässä vähän aikaa lämmetä. Ja sitten sen jälkeen lisätään kana ja muutama okra, mies tykkää niistä, niin laitetaan ne. Ja sitten viimeisenä lisään tommoset wokkisekoitukset, mitkä ostin kaupasta pakastealtaasta, niin lisätään se sitten viimeisenä, kunhan nämä nyt tässä ensin kypsyytyy hieman. What? You're knocking the pot like a Trini there, boy? Yeah, knock a pot. That is how we just knock the pot, you know. Really? Yeah, knock a pot. So would you say that it's a Trini invention then? Yeah, it's a Trini invention to knock the pot when you're cooking. Pat, pat, pat. Wow. Wow. No niin, nyt tänne sujautettiin jo kanat. Ja nyt pitää sitten näitä kanoja vähän tässä pyöritellä ja kypsentää. Ja sen jälkeen kun ne on kypsennetty, niin ei muuta kuin vihanneksia vaan. Ja siinäpä se sitten pikkuhiljaa tekeytyy. Oh my, look at that.
All them veggies and the okra right on top. Mm-hmm. Boy, hurry up and make the food, eh? I'm hungry already. So we're going on here now. No, tässä, miten sitä sanotaan suomeksi, ruskistetaan vähän sipulia ja siihen lisätään nyt riisiä. Eli mä teen tällä tavalla nyt tämän riisin vähän eri tavalla kuin normaalisti. So is it safe to say that you're making onion rice? Joo, kyllä. Okay. Sipuliriisiä niin sanotusti. Oh, sipuliriisi. Sipuliriisiä, joo. Okay. Sipuliriisi? Onion rice? What? I'm getting good at this finish, boy. Joo. No niin, annetaan noitten riisien tuossa olla vähän aikaa, että ne saa tuosta sipulista makua. Ja sen jälkeen lisätään siihen vettä. Ja vesi menee nyt sillä tavalla, en tietenkään pistä sormiani tuonne kattilaan. Yleensä mittaa niin, että se on tuohon keskisormen keskiniveleen. Tai tuohon, onko se nyt keskinivel, mutta siihen asti laitan vettä. Työnnän siis sormen sinne riisiin ja siihen asti kun vettä tulee tuohon sormen keskiosaan, niin sitten se on tarpeeksi. Yes, well finally the food finished. Somebody has been harassing me all the time. Or not harassing, but pesting. Is it how to say pesting? Not pesting, harassing. Okay. Sunday. No niin, eli nyt ollaan sitten siinä vaiheessa vihdoin ja viimein, että voidaan ottaa vähän sapuskaa täältä. Eli tässä oli nyt tätä riisiä, mitkä oli pyöritelty oliiviöljyssä ja sipulissa ensin. Ja sen jälkeen lisäisin siihen ihan summan mutikassa vettä. Ja katsotaan nyt, onko siitä tullut hyvää vai ei. Ja sitten otetaan täältä tätä, mäpäs otan toisen näköisen kapustan täältä tähän näin. No niin. Tästä vaan sitten ammennetaan tätä ruokaa. Looking delicious. Oh Lord. With some scorpion pepper, boy. Isännälle vähän enemmän riisiä. So you can eat all that food? This is for you. Tämä on hänelle. No niin. Siinä on sulle. Ja nyt sitten ei muuta kuin haarukoimaan. Well, yes. Finally, time to sit down and eat this food. I tell you. Oh, yes. No niin, nyt maistellaan, että miltä maistuu ja voiko tätä syödä huutamatta. Real nice, oikein hyvää, vaikka ihan itse sanokin. Really? Joo. Well, let me taste it and see. No. Lisäsin siihen jossain vaiheessa vähän suolaa ja tein semmoista kaappikatsausta, mitähän siihen vielä tuli, mutta siis todella hyvää. Yeah, Jokainen voi laittaa makunsa mukaan lisäillä sitten mausteita ja tämmöisiä. It isn't good, but for me, for my taste, it needs a little more salt. Okay. And some scorpion pepper. Oh gosh. You know I don't go nowhere without my scorpion pepper. You see Yeah. it? Scorpion or nothing. Must have some scorpion. See it there? Oh my lord. Just that. Be careful with that. This scorpion pepper is the hottest, you know, Is it man. okay that I give you my okra? Sure. Sure, no problem.
I like okra, but not like excessively. Let me get the vegetable salt. Yeah. I know somebody gonna say, don't eat too much salt. But this is herb amère. It's vegetable salt. I don't know if you could see it from there. See? It's not as salty as the actual salt, you know? It's just like for flavor. More like flavor, you know? Yeah, man. Yeah. Ihanasti maistuu tässä inkivääret ja siinä maustetahnassa mitä oli, niin kaikki jotenkin erottuu. Tosi hyvä. Oikein hyvän makusta. En mä ehkä kyllä kaardimummaa maista, mutta sitä siinä ainakin luki olevan. On hyvä. Joten tehdään tässä nyt tää loppukaneetiksi, niin päästään sitten oikein syömään kunnolla tätä tapuskaa. Ei muuta kuin rohkeasti vaan kokeilemaan erilaisia mausteita ja sekoituksia ja sun muita tällaisia. Ja ei tässä oikeastaan muuta. Nyt jäädään ottaa vielä sitten se meidän ulkofile tuolta, kun se marinoituu päivän tuolla jääkaapissa, niin sen jälkeen laitetaan se seuraavan kerran. Eli siitä tulee semmoinen uuniruoka, niin katsotaan miten se sitten onnistuu. Mutta ei tässä muuta. Pysykää kanavalla ja pistäkää tilauksia, jos kanava miellyttää ja sisältö myös. Hei hei! Right now, I can't even talk. You better you talk. Right now I'm hungry. I just want to deal with the food, yeah? But I want to say hello to some of my friends over in the UK. I have some nice friends over in the UK. I want to say hello, just say a shout out to them. I want to say hello to Dre. Dre, big up yourself, Dre. I want to say hello to Sammy, Abby, Esther, and Sinead. Sinead, how are you? Hope you're doing fine. And also, Kevin. Kevin, what's up? Hello to Kevin and his family. Hello to Kevin and his family from me as well. Okay. That's over in the UK. All right. I have so much fans. And now I have to go to the Netherlands. Hi, Jojo. I must say hello to Hannah as well. And to Inga. Inga, what's up? How are you? It's been a while, Inga. It's been a while. All right. Anybody you want to say hello to? Well, I could say also hello to Holland. Goedendag. I don't know if I said it correctly, but how are you? But no, I can't think of anything. And before my phone started to ring, let me say hello to Tishona, one of my biggest fans. Tishona, how are you doing? All the best to you and the family. Yep. And you know, to everybody who is enjoying our content, hello to you as well. Thank you for 8,000 subscribers. Wow. 8,000 and counting. Thank you all. You know, Oliver Lifestyle JA, big up yourself, Oliver Lifestyle JA. Oliver, you have some nice content over there. I'm enjoying your videos. You guys could go over and give Oliver support, check out the channel, see what he had to offer over there. Oliver Lifestyle JA. Big up yourself, Oliver. Isn't he from Jamaica? Of course he's from Jamaica. But he have some nice content. Yeah, I've seen you watching him. Yeah, he have some nice content. So yeah. you guys will probably go check Oliver
You know, check out the videos, subscribe, you know? And it's nice that Caribbean people are, you know, kind of like supporting each other. That's very important. Yeah. But right now, I'm trying to deal with this food. So until the next time, I'm out. I'm out. I like the rice though. It's kind of al dente, not like mushy. Mm-hmm. Really nice. Right now, everything tasting good in my mouth, yes? I can't complain about nothing right now. Does it taste better with this when you added salt? Yeah, of course. Oh. To me, this one tasting good. I don't need no extra salt. Boy. Mm-hmm. Food lashing. Lashing? Yeah. The food lashing. Mm. Thank you, babe. You're very welcome. Yeah? What lashing? You know when I say lashing, what it mean, right? Yeah. What it mean? It means that it's very, very good. Yeah. Off the chain. No, no. Off the chain is it would be like especial. Mm-hmm. Well, I could pick up your sisters. Oh. Yeah, my sisters-in-law, every one of you. Hello. Next thing you're bringing up your mother-in-law? Oh gosh, definitely. CB. You'll get cussed for that, you know. That. She gonna give you a phone call for that, you know. Yeah. Of course, my mother-in-law. Best mother-in-law in the world. Really? Yes. You're sure about that? Yes, I'm sure. Alright. Mommy. Hello, mommy. Yeah, she's always so supportive and yeah, supportive. Boy, this copy and pepper. You're lasting, boy. Yeah. I think this had enough, just enough heat for me, you know. Well, Yeah. not everybody could deal with the No. with this copy and pepper. Not everybody could cope with it. Well, let's just hope that I didn't put too much in the pig or the pork. You see, now I have hiccups. Wow. Oh gosh, you want to drink something? I had to take a pause. I'm eating too fast. Let's go Yeah, on. because you are so hungry. Yeah, I'm eating too fast. So now Maybe we should pause that too. No. I'll just take a pause and it will go just now. All right. And after that, I will start back to eat. You go back for seconds? Nah. Maybe. Maybe after I turn the camera off. Definitely, exactly. No, what definitely. Maybe after I turn the camera Well, off. I know you, darling. Okay. You know me? You know I'm going back for seconds. Alright. Well, if you say you know me so good and you know I'm going back for seconds, well, I guess I'm going back for seconds. Yeah. Right, I wanted to say hello to the Malin Smith family in Trinidad. Hello to the Malin Smith family. There was a hair in my mouth. One of my big supporters, Miss Barbara. Hello, Miss Barbara. Hello, Miss Barbara. How you doing? Do you think Barbara's husband is also watching?
Mr. Smith, I don't know. Maybe. You're outside. But not dealing with this food there. You're struggling. I'm not struggling. Oh. I think it's time to turn the camera off, yeah? Yeah. Because the way I want to eat this food, I'm feeling how to eat it on the camera. You know? Mm. The knife and fork keep in my back. I want to eat it with a spoon. Ooh. Yeah. Yeah, all them fancy things, fork and knife. Forget about it. No, no, no. That's what you call etiquette. Oh. Etiquette or etiquette? Etiquette. Etiquette? Etiquette? Or etiquette? No. Etiquette. Yeah, my grandfather was strict about those things. Mm-hmm. Yeah, you Yeah. told me. You can't sit down by the table, bareback, you can't have a hat on. Oh. You know, all those things. He was a kind of to the point guy. Mm-hmm. Yeah. Well, it's a good thing you told me that, because next time we sitting down and eating somewhere else and you're wearing your cap, I will remind you that, remember your grandpa what he used to say about eating at the table with your hat on? Yeah, but where did I sit with my hat on? I never sat with my hat on. Yeah, right. Yeah. Well, I have no idea what you're talking about. Well, I can't remember the place, but I remember you were sitting there with your hat on. If you can't remember it because it didn't happen, don't try that. You don't forget things like that. I think it was in the burger place. You Burger joint, yeah. have to know, you know, think is not. Is that a sweat I see Think it on your look forehead? No. I think there was too much of scorpion pepper. No. And your nose is sweaty too. Mm-mm. Yeah, it's sweating all over. There's never too much when it comes to scorpion. Like Christmas goat. What? Okay, guys. Moi moi. Moi moi. That means goodbye. We out.